Ei kusipää, nyt sä oot elämässä kyseessä. Koppi! Mä haluun koppi! Ne kipee päälle, ne kipee yli! Me pois läski. Ah, vittu puukuokka pelastaa mut. Puukuokka! On mulla muuten timanttihaukniekkoja täällä vielä, vittu mä oon tyhmä. Mitä? Vittu huora. Kuolkaa paskat. Laitaks sä koko ajan lisää? Ei oikeesti, ne tulee läpi. Ota se timantti, minkä oikein mä annan. Mä otin sen jo ja mä hakkaan sen kaa kuin hullu, mut nyt on puolet käytetty. Mies nää kuolee kohta. Oho, yksi meni sinne. Toinenkin meni sinne. Okei. Tervetuloa vielä. Ei, nyt tuli päähän ja pahasti. Yks kerrallaan! Nyt mulla on timanttimiakka käytetty. Tulee turppaa niin pahasti, että et oo ikin saanutkaan. Puukuokka. Jes. Puukuokka. Mä olin aika vaan hakkaa tällä puukuokalla pelastamaan. Ei vittu, ei oikeesti. No, tähän vähän rillaisempaa. Okei. Okay. Ei, mitä nää on? Nää on jotain uusia, mä en oo näitä edes kohdannut ennen. Mitä vittu saatana siili? Kuole paska. Ei! Paska! Näitä vastaan täytyy nämä pomppia. Antaa vetää, antaa vetää, antaa vetää, antaa vetää. Kuole, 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 Jorma. Siis miten näitä vastaan kuuluu pelata? Hakataan miekalla. Näköjään joo. Onks tää niinku siilejä on? Joo, sun hyppää sitten kun sä tuut alas, niin lyö siinä, niin se tekee kaikissa niiden vahinkoa. Toi joo. Nyt mulla on level 9. Täällä tulee sulle maailman pahin vihollinen. Vittu vielä on siili, saatana. Mene sinä nyt vittuun siitä, saatana. Mitä on se? Mä en halua rotalihoja syödä. Ei kuulu mun ruokavalioon. Mikä tämä on? Joku kyrpässiä niille. Se kuoli ne äkkiä. Pitäskö sitä ottaa noin lehmän ihan? Voi helvetti. Tekee sitä pahaa. Kyrpässiä niille hevi. Ainakin jotain lihaa näiltä saa. Eihän ne tee mitä pahaa. Ajattelet, että kun tätä lihaa syö, niin varmaankin kuolee. Vai onko tähän vai lehmiä, millä on vaan kärpäsiä koristeen? Ankkoja! Ei, nyt meni yli! Mähän saan ruokaa täällä. Ai. Tiedätkö mitä mä nyt tuon sulle? Nää homot on hei, niitä viho viimeisimpiä. Ei vittu, haluuks sä tuota niin... Siellä on sulle arrovi ja muuta paska. Ei hei, mitä täällä on sulle jousipyssy ja nuolia. Anna jousipyssy. Täällä! Äkkiä. Ei mä palaan. Mä kuolen ihan just. Syöt kultaista omenaa siitä. Se on loppu eriitä. Vittu! Ei nyt sun sänky räjähti. Kotisänky se puuttui, että se oli peitetty. Onni. That's it. Nyt mä oon täällä jossain keskellä, ei mitään. Ah, mä oon täällä meidän linnan vieressä.
Jaa, siellä on Skeletori. Jaha. Paluu siinä kiinni. On sun tavars. Niin joo joo. Ai, mä saan mun levelitkin takaisin jostain syystä.